Tervetuloa Jaskat vaaleilla laakerilla osa vitosen pariin. Ja tällä kertaa meillä on vähän pieni muutos tässä teemassa. Ei juodakaan vaaleita laakereita, vaan vahvoja laakereita. Ja otamme tähän niin kuin käsittelyyn kaksi erilaista olutta ja tästä tulee Suomi-Venäjä maaottelu, tällä niin kuin olympiahenkinen. Ja loppuottelu. Tässä pelataan 4 erää ja katsotaan kumpi vielä lopulta voiton. Vedetään määrämittaiset tuohon nämmiin. Se on kurlinkin teemi. Terve. Okei. Okay. Määris. Hanka. Mitä sulle sanoo vahva laake? Känniä. Joo, itselläkin on niin kuin vahvoista laakereista vähän semmoinen niin kuin, just tuommoinen viinalaager, olvituplapukki vieläkin puistattaa ja tämmöinen näin. Mutta katsotaan, jonkin aikaa sitten tuli uusi vahva laagerolut näitä suomalaista pienpanimulta ja sitten alkoi valikoimasta löytyy myös venäläinen tavallaan niin kuin vastaava tuote. Niin nyt otetaan sitten mittaa, että kumpi vetää otteluvoiton. Jos muistetaan kertoa lopputulos. Se voi olla, että vähän. Eli tässä on kilpakumppanit. Eli kaksi kameralle. Eli Saimaan juomatehtaan. Marsalkka vahva luomulaaker. 8,2%. Hupsista keikka. Tässä on sitten venäläisten oma Baltika 9. Tässä oli muistaakseni 8%. Hupsista keikkaa kertaa no, kaksi. Katsotaan kalahari vähän aikaa, että mitä ne herättää. Minkälaisia aatteita ja mietteitä? Laatokka. Tämän kerron joskus toisen, tämä on kalajuttu, se kestää pidempään. Laatokka. Kerrotaan se myöhemmin. No, eiköhän mä avata peli. Avataan peli. Erotuomari pudottaa pulkin lattialle. Baltikaa on tullut tosiaan joskus Venäjän reissulla maisteltua. Sitä sinistä. Tää on mustaa tai jotain punaista. Siis etiketin mukaan. Ja se on ollut ihan semmoinen niin kuin janojuomana ihan mielenkiintoinen ja ollut herkkä, kun se on vähän yli 4% ollut. Vai mitähän se on ollut jotain. Jotain semmoista limua se on ollut. Baltikkaa on monta erilaista. Olikohan se vitonen vai mikä se vehnä on, mutta se on ihan onko. Hyvä, mutta nämä muut on vähän niin kuin... Nykyisiä tämäkin on Venäjällä alkoholijuoma aikaisemmin, se ei ollut alkoholijuoma ollenkaan. Se oli pelkkää olutta. Kyllä niin kuin tässä kartan näitä mukeihin, aseihin, niin huomaa jos ihan selkeästi, että väreissä ja ulkoissa on eroja. On melkoinen. Ja ensimmäinen erä aloitetaan, joka on ulkonäkö. Ja nyt ei puhuta testaajien ulkonäöstä, vaan ihan näistä juomista. Baltikassa tuli kaunis, reilu valkoinen vaahto, kirkas, kuuhan keltainen. Maltsev Harlamov Mihailov. Ja sitten, mitä sanot? Tämä voisi olla. Tämä on roseviinin ja moottoriöljyn sekoitusta. Vaahto ei tullut ollenkaan. Väri on kyllä aika niin kuin oranssi. Kirkas. No, mitä voit sanoa? Kumpi miellyttää silmää enemmän? Kyllä. Maltsev Harlamov Mihailov ketju teki
pömpeli heti ensimmäisellä minuutilla maan. Eli puhumme tästä. Eli tämä. Eli Kalaharjalta pamahtaa ensimmäinen maali. Ja maalintekijänä on Venäjä. Itse olen aika lailla samalla linjalla, on nimittäin just tuollainen vaahoton olut. Se ei ikinä oikeastaan silmiä hivele, jos ei joku sahti ole kyseessä. Elikkä isketään Venäjä ensimmäisen erän jälkeen 2-0 johtoon. Se on aika normaalia tälle olympiafinaalissa. Sitten seuraava erä on tuoksu. Se tulee niinku se alkomahooli. Tuommoista on makeutta. Ei tuoksu millään. Oho. Nyt tökkäsin kyllä. Täällä tulee semmoista niinku karamellisuutta ja jutilatöötäis nyt kyllä ylämummoa ihan selvästi. Hiljainen. Se oli Turkka ja Mika Malin laulu aikana. Baltika, niin sitä oikeastaan tulee niinku semmoinen vaan tosi vahva alkoholi. Pieni metallisuuskin jopa. Minä sanoin, että ylärimmaa pamauttaa molemmat. Eikö semmoista ole? Tämä jotenkin antaa paljon enemmän tämä marsalkka. Siinä on semmoista mukavaa niin kuin makeutta, karamellisuutta, maltaisuutta, viljaisuutta. Tässähän rupeaa pelkkää tuoksu jo käymään tuonne kotelon sisäpuolelle. Mitenkä toinen erä? No kyllä tämä, tuleeko maaleja? Kyllä tämä venäläinen, niin tämä iski kyllä ylärimaa, mutta en mä nyt maalin puolelle tämä. En sano, että kyllä Jutila pomautti ylämummoa tässä. Tässä on kumminkin jotain tuoksua, tuossa ei ollut mitään. Annetaan Jutilalle ylämummo ja ketolasyöttejä. No niin. Itsekin menee tuoksussa, niin, eli tämä toisen erän maali niin marsalkalle ehdottomasti. Ei, niin kuin, siinä hyvin oli niin kuin voimakas tuo alkoholiprosenttikin peittynyt tuossa. Niin, kyllä Suomi tasoittaa kahden erän jälkeen 2-2. No niin, vanhat ketut. Ketolla Jutila, Tami Tamminen. Olisiko se aika mennä sen ainakin itselleni miellyttäviin erään on tuo kolmas erä. Siinä yleensä aika hyvin nämä ratkaisut tehdään ja no niin, päästään maistelemaan olutta. No niin. Kumpi aloittaa hyökkäys? Suomi vai Venäjä? No, Venäjällä on aina aika kova hyökkäys. Eikö ne tuo heti? No ne tulee kyllä heti erään alussa. Tämä on just tästä tulee laatakka mieleen. Tämä on just niin kuin venäläinen jääkiekkojoukkuekin. Siellä on paljon yksilöitä, mutta ei niissä niin kuin yhdessä, niin ei niistä joukkuetta tehdä. Edelleen tulee niin kuin se laatakka mieleen. Me voin teille lopussa kertoa, vaikka tämä se on lyhennetyn versio. Tämä on niinku just sitä niinku viinalageria. Tosi vahvasti alkoholi iskee, puskee. Jopa niinku puistattaa. Joo, joka kylmä lähtee. Niin, yleensä heittää jopa kananlihalle. Joo. Ja kyllä me saatte kyllä siniviivalle tyssäsi tämä hyökkäys, mutta ainakin ensimmäisessä. Kyllä niinku ensimmäisen hyökkäyksen perusteella voi sanoa, että
punakone on hyytymässä. Katsotaanpas miten Suomen ykkösketju, kun Raantun Selänne ja Parkkovi vastaa siihen. Tervaleijona. Muistatko, aina ostin joskus tervaleijonia? Työkin kävitte aina myös namurasialla. Niitä peltirasiassa olevia tervaleijonia, niitä keltaisia, missä on sokeri päällä. Joo, siis sanotteko näin, että 15 vuotta sitten, jos olisit kysynyt, niin en muista. Mutta nyt tälleen niin kuin alkaa ikä oli 28 vuotta. Nyt voipi tunnustaa, että muistan. Silloin ei uskaltanut tunnustaa. Niin. Tää on niinku tuossakin oli se makeus, niin tässä tulee kans tässä marsalkassa just mukavasti esille semmonen viljapelto. Vaaleetukkainen palmikuitu tyttö siellä juoksemassa. Valkoisessa kukkamekossa. Onko valkoisia kukkamekkoja olemassa? Voi olla. No, miksei? Tuo aika paha kysymys, ei ole niin tutustuttu. Ainakaan omasta vaatekaapista. Mulla saattaisi joku olla, koska nykyisinhän on muotia, että tullaan vaatekaapista vaatteet päälle pihalle. Siellä voisi olla joku kukkamekko kenties. Voisikohan me sitten rouvan kukkamekkoja, kun me ollaan vähän niin kuin samaa kokoa, samaa kaliberia. Kumpikin on tuollainen keskikasvusi. Niin, mutta sopivasti lihavia. Mutta tämäkin on semmoinen, että kyllä tätä niin kuin maistelee jonkun hömsyn. Mutta sitten pitää se tauko, että jos tätä lopsii koko ajan menemään, niin osaa alkaa aistaa tuolla. Ei menisi niin kuin silleen, että törkki auki ja viköisenä naama. Ei se. Se rupeaa karsastamaan. On, siis sanotteko näin, että ei nää niin kuin kummikaan semmoisia nautisi, niin juomia missään tapauksessa minun mielestä on. Ehkä näille pitäisi keksiä joku semmoinen käyttötarkoitus, joku oikein kuuma sauna ja tämä pikkusen niin kuin lämpimänä siinä sitten maistella sitä tai sitten joku ruoka, vahva ruokalaji. No niin, katsopas kun otti Venäjältä heti. Niin Vastaisku. No me luulen, että suomalaiset on keksinyt näille vahvoille lääkärille käyttötarkoituksen, kun katsoo Alkon myydympiä oluita, niin oliko siellä neljän kädessä, oli ainakin kolme vahvaa lääkäriä. Siellä oli karvoa ja näitä. Mikähän se voisi olla siellä ammattilaisena varmaan tiedät, koska meidän yleensä juon olutta sen takia, että se on kylmää ja se on tämmöistä vaaleita. Ja se on mietoa, just sen takia, että ensimmäinen purkillinen sotkeutuu ikeen, niin se ei ota vielä janoa pois. Ja toinen purkillinen sitten, niin se kurauttaa sen janon pois. Ja sen jälkeen niin jätetään se kolmas ehkä ottamatta. Tai sitten jos otetaan, niin sitten otetaan 13 peräjälkeen. Mutta sen takia, että silloin kaikilla on kiva ja porukkaa ympärillä siinä. Ja sitten vaan nostellaan niitä purkkeja ja ei näistä meikäläisen oluista, niin ei niistä känniin tule, mutta näitä jos kiskoo 13, niin se on ihan varmasti kukkurukuu. No se on varmaan just se, monella on varmaan se humautumisen halu, niin tämmöisellä se onnistuu. No tämmöisellä varmasti lähtee kyllä äly päästä. Kyllä kun muutaman Baltikan ja Marsalkan heittää peräjälkeen naamaan, niin oikeita jäkispeliä, kun kahta, niin ei kolmatta erää näe. Niin kyllä mekin kokeneetkin. Oluen nauttijatin puolesta kymmenestä Tuomasesta ruvetaan jo keskustelemaan ihan isoilla kirjaimilla. Tässä jos pitemmän videon kuvasi ja otettaisiin vielä muutamat tähän päälle, niin aamulla ei lähdettäisi 3 aikaa ajelemaan Viroa kohti. Ei 4:ltäkään vielä. Sitten voisi olla laivamäen. Varmaan joutuisi itse katsomaan sen video, että miten se päättyy. Näin on. Mitenkäs täällä nyt ollaan niinku tässä kolmatta erää pelattu niinku
suurin piirtein puolet. Venäjä hyökkäsi vahvasti, mutta siellä tota yksilöt oli semmoisia aika. Tässä nämä mahtiisi vielä sotkeutta, kun vuoron perään lopsi kummasta. Joo, tässä jos olisi niinku tehty hienosti virallisesti, niin olisi ollut vesilasit, mutta... Ainahan me tehdään melkein virallisesti. Joka kerta se vesi vaan unohtui, kun melkein kun niitä oluita maistelin. No joo, sovitaan, että se vesi on täällä jossain tuolla ihan. Ehkä tässäkin, jos pääraakaa nimeä. Kyllä minä lähtisin siitä, että Venäjä hyökkäys pysähtyi siniviivalle ja tuota, Petteri Nummelin avasi sieltä keskiympyrään ja tuota, siellä Granlund otti kiekon ja nakkasi laitaan. Teemu Selanne nappasi sieltä patjojen välistä sen pömpelin. Kyllä minä silti, vaikka tässä on niin kuin makua enemmän, mutta se on semmoista niin kuin mielenkiintoista makua, että tätä nyt voi silleen niin kuin maistella ja nauttia. Niin kuin oluista pitäisi nauttia, eikä vaan hömpsiä ja juosta. Enimmäkseen se mielenkiintoinen maku siinä, kun se, että tämä Venäjän hyökkäyspeli on niin kuin nyrkillä naamaa. Ja... Joo, kyllä. Tälleen, kun se tuossa lasissa vähän aikaa on. Dekanteroituu siinä niin hienosti näillä termeillä puhuttuna. Ei meillä ole kuin hienoja termejä. Mm-hmm. Eipä tietenkään. Meillähän on asiantuntemusta ja ammattitaitoa takana todella paljon. Jaakolla on noin 800 erilaista olutta ja mulla on 8000 olutta takana. Eli voi sanoa, että toistoja on paljon. Toistoja. Se on meillä urheilumiehillä, se on se periaatetta toistojen perään. Kyllä minä sanon, että tuo Selänne nakkasi sieltä patjojen välistä maaliin. Eli tota, Suomi tekee niin kuin Selänteen maalilla niin johto-osuma ja siirtyy, oliko se nyt 3-2 johtoon? 3-2 johtoon tällä kohdalla. Yleensä niin kuin maalin jälkeen niin se ensimmäinen vaihto kostautuu, mutta tällä kertaa niin Suomessa on pidetty niin kuin pakan kasassa ja kyllä minä sanon, että tekevät tärkeän 4-2 maalin. No niin. Hyvä Suomi. Yes. Kyllä niin kuin, siis tästä, tämä on niin kuin mielenkiintoinen. Tätä niin kuin, mielellään maistelle. Tää on sille niin kuin, että onko tätä pakko maistella. Jos tämä lasi sanottaisi, että tässä on sulla kaljaa, olutta, bissee, niin tota minä sanon, että huha, hei ja rommia puolelle. Tää on aivan, mulla on yksi hyvä rommimerkki, mistä minä tykkään todella paljon, 23-vuotiaista Rontsarapaakkaa. Se on just tämän näköinen. Mä voisin aivan hyvin sanoa, että ilman haisteluja tälleen maistelun, että siinä on sitä Sarapaakka rommia. Samaa väristä, oikein tuommoista. Tuo kuulostaa joltain niin kuin kultasta. Meksikolaiselta allaspojalta tuo 23-vuotias Rontsarapaakka. Joo, no en ole sitä meksikolaista allaspoikaa kokeillut, vaikka kukkameikko onkin kaapissa, mutta niin kuin minä sanoin, se on pysynyt siellä vielä, mutta muoti painaa päälle, että ei tietä vielä. Mutta näin kolmannen erän jälkeen voi sanoa, että Suomi johtaa 4-2. Ja se neljäs erä, mikä se oli? Ja jatkoajalle mennään ja tässä niin kuin katsotaan semmoista niin kuin yleisfiilistä kaikin puolin, että kumpi oli niin kuin kokonaisuutena parempi? Niin. Ihminenhän syö ja monesti juokin silmillään. Ja no silmät heti tarttu tuohon tosiaan tuohon oikeaan oluen näköön. Ja varsinkin mulla, eli tähän just tähän vaaleeseen laakeriin. Ja tuota, tämä niin kun antoi heti mulle sen tuota, ensimmäisestä hyökkäyksestä sen maalin. Ja no se haju sitten, tai se haju, tuoksu. Uusi kamera, uudet kujeet. Eli tuossa höpistin pitkät tovit tuosta yleisvaikutelmasta ja sitten tuo kamera päätti sulkea
sulkea itsensä. Kuvattaa nyt vielä tästä jatkoajalta, eli nelos erästä vähän yleisvaikutelmaa, että oli jotain höpisemässä tästä hajusta eli tuoksusta. Joo, tuoksu. Nyt sanotaan heti, että tuoksu. Tuoksu oli semmoinen, että tässä suomalaisessa niin se ei ollut läheskään niin esille tunkeva kuin tässä venäläisessä versiossa. Ja niin kuin kaiken kaikkiaan, vaikka ajatellaan niin kuin tuota kokonaisuutta, niin kyllä se niin kuin siihen kallistui, että maalit vaan rämäytti kumminkin sitten tämä suomalainen ykköskenttä jälleen kerran. Kyllä meillä täytyy siihen ainakin tässä coachitiimissä lähteä, että pannaan se maali sinne Granlundin selänteen Parkkovin ykkösketjulle ja syöttäjänä Jutila ja Lasse Kukkonen. Koko ketjulle pisteet. No niin. Eli jatkoajalla vielä Suomi tekee 5-2. Kyllä, näin se vaan kurahtaa. Itse on melko lailla niin samoilla linjoilla, että Baltika näytti niin kuin sitä vaaleita laakerita, mutta sitten siihenpä se jäikin, että kaikin puolin niin kuin Marsalkka tuoksussa ja maussa niin meni paljon edelle ehdottomasti. Että ei kai tässä nyt turhaa jaksa jauhaa. Eiköhän tämä voitto ole aika lailla se, että tässä voidaan rustata. Saat julkista tuloksen. Julkistan tuloksen. Eli virallisena juoman maistajana. Suomelle. 6-2. 6-2. Näin se vaan menee. Ja sitten tuo seuraavassa on tulossa sitä laatokatarina, mitä tuossa jo alussa vähän lupailit. Että katsotaan se vielä tässä. Mennään laatokalle. Ja jatketaan tuon kameran käytön opiskelua, että jos saataisiin ihan kokonaisia pätkiä tehdä. Kevämmälle. No niin, mennään siihen laatokkaan ihan nopeasti näin. Joskus vuonna Miekka ja Kilpi oltiin sitten sisävesilaivalla tuolla Laatokalla kalastusreissulla ja ankkuroitiin se johonkin saaren rantaan ja otettiin sitten pääkalovotkaa siinä nuotiolla hyvässä seurassa ja oikein kiva pitkä ilta oli. Ja aamulla sitten heräsin siinä ja jostain kumman syystä janotti omassa makuuhytissä ja menin sinne jääkaapille ja otin pari purkkia. Kattomatta sen kummasemmin sitä jääkaapista tyrkkäsin taskujääksi sitten lusikkaa heittelemään siihen kalliolle ja pari hauveluikkia tuli siinä. Ja sitten sanoin, että nyt otetaan hauvelle kaatorympsy ja kurppasin sen ensimmäisen kylmän kaljan. Ja että se tuntui hyvin, se tuntui, että se niin sotkeutuu tuonne ikeniin ja vähän aikaa kuulostelin siinä, että olo tuntuu aivan mielettömän hyvältä. Ja taas heittelin lusikkaa siinä ja ehkä saatoin jonkun hauven saada siinä ja sitten sen toisen oluen aukasin kanssa ja vedin oikein pitkän siivun siinä. Ja sitten se rupesi suussa tuntumaan, että mitähän tässä on. Sitten katsoin sitä purkkia, niin no se oli sitä 8% mustaa koffia. No he heiti sen hetullaan ja sitten rupesi silmät niin kuin lyömään mansikkakuvioon siihen. Mutta eiköhän tässä ole parempi lähteä sitten takaisin nukkumaan tuonne oman makuuhyttiin, kun ei ketään muita tullut. Mutta se oli semmoinen, että se oli niin sanottu sitten semmoinen pikakorjaus vahvalla oluella. Mutta älkää kokeilko sitä kotona. Nämä on näitä testaajien ongelmia aina tämmöistä. Niin se kannattaa niin tuommoisessa reissussa kokeilla sitten, kun heitellään ja sitten siellä kalliolla. Kalliolla, joo. Onneksi oli loiva kallio. Jos mä olisin lähtenyt sitä luisumaan, niin voisin mennä vaikka hampailla saanut kotoa jostain männynjuuresta kiinni. Mutta silti älkää tehkö tätä kotona. Meillä on vain oikeus. Tämä on niin kuin mahdollisuus testata. Viralliset testajat. Näin on. Mutta voimme julistaa. Tässä näkyy se etiketti. Tässä on voittaja. Voittajalle. Suomi V voitto. 6-2. Murskanumeroa. Toivottavasti huomentakin. Oliko se huomenna? Huomenna on Itävalta vastaan. Aika paha. Hei, panna loppuun siihen Itävalta. Suomi-Itävalta peli loppuveikkaus.
Tää loppu tekstit, että tähän tulee tekstitys. Swahilin kielellä. Vai pitäisikö tää leikata? No eilen. Varovainen alku Suomelta, 4-1. 8-2 Suomelle. Teemu Selänen. 4-8 maaliin. Aivan. Todellakin. No niin, nyt meni jo putoissa puolella. Mestarilla on köntsät housussa, nyt loppuu tämä homma. Se on moronäs. Tässä oli viidesosa. Kuudesosa taas joskus. Viidesosa. Tämä oli viidesosa. Viidesosa, niin. Oli on puolet, 3/4, sitten on viidesosa. Näin on, tämä oli se viidesosa. Niin, tämä oli viidesosa. Ensi kerralla lisää, en tiedä milloin, mutta katsellaan. Me tuon Kambodsasta teille hyviä juomia paljon. Niitä maastellaan. Se on, oletko seuraavalla kerralla? Kambodsa vastaa Suomi. Joo. Mikä laji? No niin, se ensi kerralla. Moikka. Moikka.